antioksidanteista nopeasti, oksidatiivisesta stressistä sen verran. Nämä antioksidantit on semmoisia, mistä niinku, niistä oli hirveät odotukset joskus silloin 90-luvullakin ja tehtiin ihan hirveästi tutkimuksia ja toivottiin, että ne toisi niinku ratkaisuita ja aikaisemminkin jo itse asiassa. Elimistössä siis syntyy jatkuvasti semmoisia reaktiivisia happilajeja, jotka sitten niitä tarvitaan myöskin tämmöisiin ihan fysiologiseen tapahtumiin, kasvutekijöiden toimintaan, tulehdukseen, solujen erilaistumiseen, semmoiseen ohjelmoituun solukuolemaan, miten semmoisia huonoja soluja sitten siivotaan sieltä elimistöstä pois. Mutta tiedetään, että ne voi myös vaurioittaa tuman perintöainesta ja DNAta ja soluja ja solukalvoja ja niitä solujen rakenteita. Ja arvellaan, että niiden vaikutusten välityksellä niillä on merkitystä ihan kroonisten sairauksien syntyyn ja vanhenemisen tapahtumiin muun muassa. Ja näitä oksidatiivisia vaurioita, niitä tapahtuu elimistössä ihan jatkuvasti. Ja elimistöllä on itsellään tosi vahvat puolustuskeinot, millä se automaattisesti kaiken aikaa meidän elimistössä tapahtuu sitä oksidaatiota ja kaiken aikaa me korjataan niitä vaurioita. Semmoisessa oksidatiivisessa stressissä se on semmoinen tila, missä ne elimistön puolustusmekanismit ei enää oikein riitä sit torjumaan niiden vapaiden happilajien aiheuttamia vaurioita. Ja nämä antioksidantit, niin ne on niitä aineita, mitkä sit suojaa näiltä vaurioilta. Ja niitä osa muodostuu ihan ihmisen elimistössä itsellään, ja sit osa niistä saadaan ravinnosta. Ehkä niinku ravinnon antioksidanteista tärkein ehkä on E-vitamiini sitä on esimerkiksi kasviöljyissä, täysjyväviljassa, pähkinöissä, rasvaisissa hedelmissä, avokaadossa. Samoin myös A-vitamiinin esiaste, tämmöinen beta-karoteeni ja monilla muilla tämmöisillä karoteeniryhmän aineilla, niin niillä on tämmöistä antioksidanttivaikutusta. Samoin sitten C-vitamiini on yksi näistä antioksidanteista. Samoin sitten tämmöisiä ravinnossa on paljon tämmöisiä fenoliyhdisteitä, kuten flavonoideja, niin niillä on myös antioksidanttivaikutusta.